tuntia miettimään, että saadaan niinku top kolmonen varmaksi valinnaksi. Mutta nyt se on. Hyvä. Ja... okei, joo, Timolla on. Joo, nämä nuoremmat herrat on nyt saanut valita itse suosikkinsa omasta keskuudestaan ja pitää todellakin hattua nostaa, että on järjestänyt aivan maailmanluokan tyyliin omaan osastonsa. Kaikki on siistiä, kaikki on ihan ok, ei mitään keskentekoista. Syvä kumarus ja kiitos. Joo, näille Mopo- ja Supermoto-raadin edustajille me annetaan ihan uploadit jo etukäteen, että ne on tehnyt kumminkin hienoa työtä ja tuolla on hienoja mopoja. Sitten täällä on muiden luokkien raadin edustajana Lahtisen Sami. Minkälainen teillä oli? Tuliko helposti vai vaikeimman kautta? No kyllä aika pitkään väiteltiin tuomariston poikien kanssa näistä, että saatiin. Jokaisella oli tietysti oma suosikki, mutta kyllä sieltä sitten pitkällisen väännön kautta löydettiin nämä parhaat kustakin luokasta. Oliko selkeä sitten tämä lopputulema, niin kun nimiä alettiin laittamaan, niin se oli siinä sitten? Niin, kyllä ne sieltä löytyi, niin kuin aina ennenkin, että vaikka vaikea oli. Minkälainen taso tänä vuonna oli? Oliko korkea vai matala? No ei ainakaan matala, että kyllähän joka vuosi on hienoja pyöriä ja ilman muuta. Taso on ollut hyvä. Niin otetaan ensimmäisenä nämä mopot. Ja ne varmaan kiinnostaa meitä kaikkia. Tämä on tämmönen uusi sarja ja aloitetaan Mopo kolmosesta. Ja se on Suzuki PV numero 45 ja rakentaja on Peetu Rautiainen. No niin, kerropas hiukan kriteerejä. Tässä me lähdettiin katsomaan, oli tosi monta PVtä ja muuta. Katsottiin, että mistä löytyy niinku oikeasti semmoista erilaisuutta. Ja tällä kertaa se erilaisuus löytyi siitä, että se oli lähes alkuperäisen näköinen se PV. Sitten mennään sarjaan edelleen mopot ja numero 2. Se on Rieju MRT Pro, pyörä numero 37, Joosua Sevassus. Entäs tämän pyörän kanssa, tai mopon kanssa? Tässäkin se omaperäisyys ja viimeistely, että tästähän löytyy älyttömän hienoja itse tehtyjä hiilikuituosia. Ja myöskin toi viimeistely on kokonaisuutena silmään miellyttävä, joten sillä perusteella valittiin tämä palkinto. No niin, ja siitä laitetaan Joosualle palkinto ja tänne voi tulla sitten. Kiitos. Sitten mennään voittajaan. Voittaja on Honda Monkey Turbo. Rakentajat ovat tälle pyörälle numero 69, Väinö Harvia ja Joona Nieminen. Ja tässä tämä pyörä on siis voittanut ensimmäisen palkinnon. Tässäkin pyörässä, niin kuin ehkä kuvasta näkyy, niin tähdättiin siihen omaperäisyyteen ja siihen, että tämmöistä ei toista täältä, eikä varmaan koko Suomesta löyä, että siihen on käytetty ihan älytön määrä rakennustunteja ja niin kuin se pyörä näyttää tekijöiltään, se on älyttömän hieno pyörä. Sillä lähti tämä ykköspysti tänä vuonna. Näin, onneksi olkoon. Sitten mennään sarjan Supermotot. Ja sieltä kolmanneksi tuli pyörä numero 39 KTM EXC 300 ja Sampo Paajanen. Ja mitäs tästä pyörästä? Tänä vuonna tosiaan Supermotoissa oli taso kova, oli tosi monta pyörää, missä oli erittäin hienoja tarroja, oli pyöriä, missä oli paljon väriä. Tässä katsottiin, että
tässä pyörässä on just sopivassa suhteessa väriä ja yksityiskohtia, että tää pyörä on älyttömän hieno ja kuitenkin silleen, että se ei pomppaa ihan liikaa silmille, että siinä on just sopiva määrä käytetty väriä. Näin, onneksi olkoon. Ja toiseksi sarjassa Supermoto tuli pyörä numero 59 Beta RR 354T Daniel Baldanius. Tässä pyörässä me kiinnitettiin huomiota tosi paljon viimeistelyyn. Ja tässä pyörässä muun muassa, ei näy sinne ulos asti, mutta paikan päällä näkee, niin siinä muun muassa nuo tempputapit, jotka on renkaassa, niin ne on esimerkiksi niin kuin sävytetty samaan väriin kuin pyörän muu väriteema. Samoin kuin tosi moni muu tossa, että tässä on niin kuin tosi hyvä viimeistely väriteeman osalta ja se oli syy, minkä takia valittiin se toisen sijaan voittajaksi tänä vuonna. Onneksi olkoon. Ja sitten mennään Supermotot ja voittaja. Numero 1 on siis pyörä numero 101 Beta RR 450 Santtu Roponen. Tosiaan tämän vuoden teema on ollut omaperäisyys ja viimeistely, ja tästä pyörästä löytyy eniten omaperäisyyttä ja viimeistelyä. Eli kaikki nuo tarralta näyttävät grafiikat, mitä tuossa pyörässä on tehty maalilla, ja juttelin itse asiassa omistajan kanssa, kun nähtiin se siinä pyörän luona. Niin tosiaan itse on tallissa nuo maalattu, joten se on älyttömän hieno teos, ja samoin yksityiskohtana, niin sinne on kypärä vetty samaan sävyyn. Onneksi olkoon. Mennään raatiin, jossa mukana edustajina on Sami, Ismo ja Pete. Niin aloitetaan sarjasta Custom. Ja sieltä otetaan kolmanneksi tullut pyörä. Se on Harley Davidson V-Rod numero 41 Tatu Heiskanen. Näin. Ja sitten Custom-luokassa toiseksi on tullut pyörä numero 80 BMW R tonninen RS Henri Haapasalo. Anteeksi, R100han se on eikä tonnin. Otetaan 1-0 tosta pois. Mutta joo. Onneksi olkoon voittajalle. Sitten mennään voittajan Custom-sarjassa. Pyörä on Harley Davidson Bunhead ja pyörä on numero 167 ja rakentaja Timo Ruotsalainen. Näin, onneksi olkoon. Sitten mennään shopper-luokkaan ja sieltä palkitaan 3 pyörää myös. Ja kolmanneksi tuli Harley Davidson ja pyörä numero 156 Jari Lappalainen. Eli
Ja sitten shopperluokan toiseksi on tullut Harley Davidson Bunhead pyörä numero 148, Jake Kiviniemi. On väärä nimi. Näköjään, joo. Oot sä myynyt sun pyörän tässä välissä? Omistaja vaihtunut tuolla. Eli voittaja on Jupe. Joo, no niin, anteeksi kovasti. Tää on, joo, Jupeelle aplodit. Joo, oikealle mielelle. Sitten mennään shopper-luokan voittajaan. Ja se on pyörän numero 181, HD Great Divid ja Jussi Lundelin. Paras maalaus. Ja sen palkinnon nappaa pyörä numero 168 Harley Davidson. Ja palkitaan Ladies Choice, eli naisten valinta. Ja se menee pyörälle numero 61. Kawasaki KZ 1300, Jari Lajunen. Oman kerhon mies muuten. Tervetuloa lavalle Jari Lajunen. Ja tuon näköinen on naisten valinta tuolta. Ja sitten vuorossa on Kopteri Choice. Ja sen saa pyörä numero 169. Harley Davidson Shovelhead ja Sami Raitila. Ja kopteripalkinnon luovuttaa Timo Mononen. Ja nämä palkinnot tulee tuolta Lemin vauhtikauppa. Joo, hyvä. Sieltä tulee lahjakortti ja paita mukaan. Okei, ja sitten on Bomber Magazine valinta, eli Bomber Magazine Choice. Tervetuloa jakamaan Bomberin edustajat palkintoa. Ja tämä palkinto menee pyörälle numero 41, Harley Davidson, V-Rod ja Tatu Heiskanen. No niin, eli olikin jo lavalla ja sieltä palkintoja vaan lisää. Hienosti. Classic-sarjan pyöriä. Ja niitä on kanssa 3 kappaletta, eli otetaan kolmanneksi tullut Classic-sarjasta. Vai onko ne? Hetkinen. Joo, kyllä. Kolmanneksi tuli pyörä numero 127. JL Mekkanika FT900 SC JL Mekkanika. Sitten mennään Classic-sarjaan ja toiseksi tullut pyörä on pyörä numero 150, Harley Davidson, Knucklehead, Jake Kiviniemi. Ja sitten mennään
Classic-sarjan voittaja. Se on pyörä numero 180 Norton Nominator Pado Craft. Ja sitten on vuorossa tämä suosikkipyörä-äänestyksen voittaja, eli People Choice, eli te, jotka olette täyttäneet tämän kupongin, niin sieltä on löytynyt voittaja. Ja siinä meni teillä vähän aikaa, kun laskitte niitä. Joo, siellä on yli 2000 ääntä laskettu ja laskenta jatkuu vielä, mutta voidaan julistaa voittaja tässä vaiheessa, koska se näyttää sen verran ylivoimaiselta. Ja laskentahan jatkuu sen takia, että siellä vielä sitten arvotaan tämä voittaja, eli se muvu. Kyllä joo, ja me lasketaan tietysti kaikki äänet, mitä on tullut ihan loppuun asti, eli nettisivuilla sitten ilmestyy lista tämän suosikkipyörä-äänestyksen tuloksista. Et se tulee tänä iltana toivottavasti, jos jaksan laittaa sen. Hyvä, eli sitten kerrotaan voittaja, ja se on pyörä numero 69, Honda Monkey Turbo, Väinö Harvia ja Joona Nieminen. Eli tämä hieno Honda Monkey Turbo-malli, niin siellä on voittaja. Ja voittaja toki jo täällä lavalla. Pakko vähän muutama kysyä, että milloin te olette aloittanut tekemään tätä? Olisiko ollut viime syksynä? Ja mistä tämä idea tuli? Vaikea kyllä muistaa. Jostain saunasta varmaan. Siellä vähän mietittiin, mitä tehdään tälle vuodelle. Okei, hyvä. Mutta saunassa tulee hyviä ajatuksia, eikö niin? Niin se on. Hyvä. Ei muuta kuin onnea vaan voittajille ja kiitoksia. Ja nyt mennään tästä edestä ja otetaan ryhmäkuvaa. Että joo. Ja tuolla vähän semmonen puukkari tähän vielä. Ja tehdään semmonen yhteistuuletus, että kun lasken 3, niin kaikki nostaa sen suoraan eteenpäin sen palkinnon. Eli 1, 2, 3. Näin. Kiitoksia oikein paljon ja hei, upeita pyöriä kaikille ja kiitos kun tulitte tänne Keski-Suomen moottoripyöränäyttelyyn ja oikein mukavaa ajokautta kaikille. Kohta pääsee, tai no itse, ensimmäiset on jo ajamassa tuolla, että ajokausi on avattu. Joo, kiitos kaikille ja turvallista kotimatkaa. Kaukaisimmat laski, että jos aamulla ollaan Rovaniemellä 3 aikaa, niin hyvin meni. Mutta Helsingin ja Rovaniemen väliltä tuli näyttelypyöriä. Kiitos kaikille, kuumaa kesää ja ajakaa varovasti. Onneksi olkoon 2 päivää.